kulmassa taistelemassa. Maasse sen sitten loppupelissä kaivaa. Riipisen kautta Otolle, Otto Maasselle ja sieltä Masse Järvinen avaa maalille. Ja loppupelissä sitten pallo jää siitä matkan varrelta. Ossi ei kuitenkaan luovuta, vaan käy kamppaimassa palloa uudestaan. Pääsee siihen vetoalueelle ja täräyttää sitten taka-yläkulmaa. Puolustus saa tämän purettua. Ossi hakee sieltä vetoa itse. Tämä menee myöskin blokkiin. Ja sieltä hieno poikittainen löytää Noeli. Noel vetää ja sieltä se livahtaa etukulmasta. Haukolta hyökkää mukana, mutta siellä käy sitten Elmo poimimassa. Nyt saa Ahti Salonen sieltä paikan, mutta Alvar nappaa tämän pallon. Takaa tulee sitten kuitenkin todella hienosti takaisin laitaan. Sen jälkeen Noeli löytää hyvin keskeltä Oton ja Otto vetää, sijoittaa pallon yläkulmaa siinä. Otto jäi ihan vapaaksi siihen keskelle. Ei muuta kuin toiseen erään. Pallo jää pomppimaan sen keskelle, sen ottaa Adde siitä, lähtee kuljettamaan ja täräyttää sitten saman tien pallon ylänurkkaan kuin 4 sekuntia. Sieltä pitkä avaus, Nuutti käy sen sieltä poimimassa ennen Haukka-pelaajaa. Pistää Atelle, Aten veto epäonnistuu enää, sieltä aukeaa sitten melkein 2-1 Haukoille ja loppupelissä Haukkojen Kyyhkynen saa irtopallon siitä ja palloa omille, mutta Seppälä katkoo sen ja näin sitten siellä jälleen pääsee Salonen hyvälle vedolle. Sieltä kuitenkin tolppa laukaus, pallo jää sinne Dolapsille ja hakee sinne maalille kiertoon ja syöttää viereen. Seppälä tuo Haukkojen puolesta siellä muutaman kerran ainakin Ossi ilmoittanut, että tulee vähän osumaan kun pallo Atelle ja Atte sijoittaa sen sinne sitten laidan. Sieltä nopea avaus Seppälän toimesta, mutta Nuutti jälleen pallossa ja pistää siihen pallon Atelle ja siitä sitten tulee sitten Ervi-puolustajille kiire. Kyyhkynen yhdellä käden syöttö keskialueelle, sen käy hakemassa sitten Jetro ja nyt sieltä tulee sitten siirretty rangaistus ja Jetro siirretty rangaistuksen aikana nousemaan. Eilis pistää pystyyn Addelle. Adde hakee sieltä maalille, ei kuitenkaan pääse nousemaan. Joakim. Ja Joakimin kohta puoliin käynnistymässä ottelun 2 viimeistä peliminuuttia. Siinä Seppälä katkoo palloa, ei saa kuitenkaan palloa haltuunsa, vaan Kallelle tämä pallo jää ja Kalle ottaa sinne eteenpäin. Taisi olla kolme ottelua, kun 2 peliryhmällä mennään, niin